Mika ja Antti ovat pysähtyneet Leville kuuntelemaan Vuolasta sanojen tulvaa. Mutta tiedätkö se mitään, Brännan? No? Niin sanon sen. Joo. Reellisesti. Jotain on oikea polku. Eikä nyt ole muitakin. Se viet rikollisen putka. Sano isäkin mulle, että se on koskaan poliisin kanssa ongelmukseen, jos olet päissä Leville. Enkä minä olen päissä. Sano, että soittaa Rännerille. Ja jos Ränner ei sano, että se tien päissä, niin minä tulee hakemaan. No niin, no se on. Mutta eipä mitään, niin hauskaa iltaa. Olemme kuullut. Ja sanoi isälle terveisiä. Niin sanoi. Mikä sai sinä sitten kovasti kehuja ja minä totta kai kuuntelin tyytyväisenä, että se on mukava, että kollega saa kehuja. Kehuja sitten kuunnellessa siinä, niin meille tuli joku ilmoittaa, että siellä on henkilö, joka tarvii apua. Jonkun matkan päässä lähettiin sitä sitten kattoo. Kuka se tämä sitten? Katolta. Kysytään. No se vähän sen näköinen. Poliisi on tässä paikalla. Mikä tuota miehen nimi? Siinä oli matkanteko päättynyt siihen vihraitin alkupäähän. Ja ihan siis selkeästi alkoholista johtuen, niin hän ei pystynyt jatkamaan matkaa. Ja sitä sitten ruvettiin selvittää, että missä hänellä on asumus. Hänen vastaus siitä majapaikasta oli vähän niin kuin, että tuonne suuntaan. Ja siellä sitten käytiin sitä siinä suunnassa hakemassakin, mutta ei sitä sitten löytynyt kuitenkaan. Ei kyllä tämä ole. Tämä on ravintola-ovi tässä näin, että... No ei, tämä on kyllä meidän ovi. Ei. Löytyykö se? Ei, se nyt oikein meinaa alkaa löytyä. Sanokko vielä se, mikä se oli se numero? Se sanoit jonkun numeron talolla. No mä soitan se kaverille, kun se on tätä... Noniin, soitappa. Mä soitan sille niin. No niin, ei sinne mitään, kun soitat samaan tien, niin päässään asiassa eteenpäin. Niin. Se päihtymistila oli... Hänellä päässyt niin vahvaksi, että se soittaminen ei yksinkertaisesti sitten onnistunut. Useampaan otteeseen hän sitä yritti, mutta se yksinkertaisesti se puhelu ei nyt lähtenyt siitä puhelimesta. Tämä on nyt neljäs kerta, kun sinä mulle sitä sanot, että sä oot soittamassa. Että kai se on vieläkään soittanut kertaakaan, niin me ei voida tässä koko iltaa sitä etsiä sitä numeroa kautta sitä. No, mä oon mennyt kämpille sieltä. Niin, mutta kun sä et tiedä, missä se kämppä on. Se on tuossa. Missä se on? Se on tuossa. Siis tässä, mihin me oltiin menossa? Niin, tuossa on oikealle tuossa. Joo. Kävelläpä tuonne poliisiautolle. Ei tuossa kunnossa olevaa miestä ei voi jättää heitteelle, että yöllä saattaa tulla pakkanen ja jos kaveri sinne sammuu, niin se saattaa olla, että se ei enää siitä nousekaan. Poliisin pitää niinku henkilön suojaamiseksi silloin. Hänen oman turvallisuuden takia vie kuitenkin semmoiseen turvalliseen majapaikkaan. Kittilässä valtatie 60 on valtion majoitus hyvin väsyhneille ihmisille.